Jes, kello alkaa olla pykälässä, niin päästään aloittamaan. Tosiaan tervetuloa hiilijalanjälkilaskenta-webinaariin. Meitä on tänään tosi paljon ilmoittautunut, eli aihe kyllä selkeästi siellä yrityksissä puhuttaa. Ja, meitä on tänään äänessä kaksi, eli meikäläinen, nimi on Emma Valli ja työskentelen tässä Biokodalla markkinointihommissa, ja sitten mun kaverina täällä tänään asiantuntijana sitten Eveliina. Joo, moikka. Mä oon täällä Biokodilla töissä elinkaarimallinnuksen asiantuntijana ja tosi kiva, kun pääsette mukaan. Meillä on vähän tämmöinen aikainen aamu tai jollekin aikainen ehkä, mutta kiva, että olette täällä mukana. Joo, toivottavasti siellä ei ole eilen Suomen Euroviisu-semifinaaliin jatkoon menoa juhlittu liian villisti, niin ollaan nyt sitten valmiit sisäistämään meidän tämän päivän agendaa. Chatissa joku taisi kysyä, että jaetaanko tätä tallennetta sitten tilaisuuden jälkeen osallistujille, niin jaetaan joo, ja tulee varmasti ihan meidän tuonne nettisivulle kanssa sitten vapaasti katsottavaksi, ja diat jaetaan myös toki, että ei huolta. Ja ilmoittautuneille lähetetään sitten sähköpostitse myös. Mutta tässä tosiaan näette meidän tämän päivän agendaa. Katsotaan ihan nopeasti lyhyesti, että miksi yrityksissä lasketaan päästöjä tällä hetkellä ja hiilijalanjälkiä niin ahkerasti. Sen jälkeen me päästään Eveliinan ääneen ihan konkretiaan, että miten sitten niitä päästöjä ja hiilijalanjälkiä lasketaan. Katsotaan sitten vielä vähän yrityskohtaisesti, että miten lasketaan yrityksen päästöjä ja sitten miten tuotteiden päästöjä erikseen. Ja sen jälkeen nopea katsaus kanssa tuohon, että minkälaisia ratkaisuja tällä hetkellä on markkinoilla, miten yrityksissä tällä hetkellä tätä päästölaskentaa ja hiilijalanjälkilaskentaa tehdään. Ja sitten miksi ehkä ne nykyiset ratkaisut ei välttämättä ole kaikista tehokkaampia ja olisiko siellä sitten parempia vaihtoehtoja niin ratkaista tätä. Mutta sen suuremmitta puheitta, niin mennään asiaan. Jos teille herää jotain kysyttävää, niin tuolla on tämmöinen Q&A-boksi. Sieltä pystyy jättämään kysymyksiä meille, niin mä katselen niitä tuossa esityksen aikana ja sitten sopivassa kohtaa keskeyttelen Eveliinaa ehkä siellä ja sitten vastataan parhaamme mukaan niihin kysymyksiin. Ja jos ei johonkin osata vastata, niin voidaan sitten jälkikäteen vielä palata niihin. Ja tosiaan kaikki osallistujat automaattisesti nyt mutellaan ja kamerat pois, mutta tässä tapahtuman jälkeen niin me voidaan avata nuo linjat sitten hetkeksi, jos joku haluaa jäädä meidän kanssa ihan juttelemaan, niin sitten siinä kohtaa semmoinen onnistuu. Mutta hyvä, mennään asiaan. Eli miksi yrityksissä tällä hetkellä lasketaan päästöjä, niin suurin syy varmasti löytyy tuolta lainsäädännön kiristymisestä, että nyt on tuo Corporate Sustainability Reporting Directive tänä vuonna astunut voimaan, eli tänä vuonna nuo suurimmat yritykset joutuu tämän vuoden päästönsä raportoimaan osana niiden vastuullisuus- ja kestävyysraportointia, ja sen takia sitten pitää myös nämä päästöt sinne laskea. Taksonomia vaikuttaa tuo rahoitusalalla voimakkaasti. Siellä sitten rahoituslaitokset saattaa sitä tietoa yrityksiltä myös kysellä. Ja sitten tuotteiden osalta nämä Green Claims Directive esimerkiksi niin on yksi semmoinen iso, että jos yritys haluaa tuotteistaan tällaisia viherväittämiä tehdä ja brändätä sitä tuotetta sitten jollain tämmöisellä väittämällä, niin sitten siihen tarvii dataa taakse, niin sen takia. Sitten markkinapaine on myös kasvanut selkeästi. Kuluttajat ovat yhä entistä tietoisempia ja osaavampia näiden asioiden suhteen. Tuolla on myös markkinoilla tosi paljon uusia yrityksiä, jotka sitten tavallaan lähtökohtaisesti ponnistaa jo siitä, että haluaa tehdä kestävästi ja vastuullisesti asioita, ja tavallaan siellä on prosessit ehkä myös tähän niin kuin päästölaskentaan ja
ilmastovaikutusarviointia kunnossa lähtökohtaisesti, niin se kasvattaa painetta myös muissa yrityksissä. Tosi paljon tämmöisiä vapaaehtoisia vastuullisuusaloitteita, joista tunnetuin tietysti toi SBT, Science Based Targets Initiative, jos yritykset asettaa päästövähennystavoitteita itselleen, ja siihen tarvitaan sitten myös tätä päästödataa sitten laskea. Sitten toki yrityksen oman kilpailukyvyn ja brändin rakentaminen niin on yksi iso syy siihen, että minkä takia sitten halutaan sitä tietoa sinne taustalle. Hyvä. Seuraavalla slaidilla minulla on vähän tämmöistä hahmoteltua niin kuin arvoketjua. Tämä on esimerkiksi ruoka-alalla, jossa biokode voimakkaasti vaikuttaa, niin tosi tyypillistä, että jos siellä ruokaketjun jossain kohtaa joku tarvitsee tietoa esimerkiksi sen takia, että rahoituslaitokset vaatii päästödataa, niin silloin sitä tietoa joudutaan hakemaan tavallaan koko sieltä arvoketjun osalta. Myös tämä Corporate Sustainability Reporting Directive niin, vaikuttaa niin, että kun niitä päästöjä täytyy laskea koko arvoketjun osalta, niin silloin sitä tietoa tarvitsee myös hakea sieltä toimittajilta, eli sieltä niin kuin arvoketjun alkupäästä, jolloin tavallaan se ei pelkästään jää siihen niin kuin raportoivan yrityksen tontille, vaan sitten vaikuttaa myös niin kuin välillisesti muihin yrityksiin. Ja samoin sitten, jos asettaa tieteeseen perustuvia päästövähennystavoitteita tai haluaa brändätä tuotteensa jollain tämmöisellä esimerkiksi viherväittämällä, niin silloin sitä tietoa joudutaan hakemaan niin kuin sieltä arvoketjun alkupäästä myös. Yes. Meidän asiakas Enifer toimii tämmöinen innovatiivisia Pekilo-tuotteita tekevä startup-yritys, niin on quotannut, että meillä Eniferissä tuotteemme ja toimintamme ilmastovaikutusten selvittäminen on ensiarvoisen tärkeää. Asiakkaillemme rehuteollisuudessa ja muillekin sidosryhmille on yhä tärkeämpää saada selkeitä lukuja kestävyysargumenttien tueksi. Ja me ollaan Biokodella päästy tosiaan auttamaan sitten näiden tietojen selvittämisessä, jotta sitten ollaan saatu sitä dataa. Hyvä, mennään vaan eteenpäin. Joo. No sitten kun ollaan vähän käyty tätä yleistä toimintaympäristöä läpi tässä päästölaskennan ympärillä, niin voidaan siirtyä ihan siihen, että miten niitä päästöjä sitten oikeastaan lasketaan. Ja ennen kuin tutustutaan tarkemmin tuohon tuote- ja yrityskohtaiseen päästölaskentaan ja katsotaan vähän eri standardeja, direktiivejä ja muita hyviä käytäntöjä, niin ihan tämmöinen peruslaskenttakaava on hyvä niin kuin muistaa koko tämän esityksen ajan, että miten niitä päästöjä lasketaan. Että harvemmin niitä aletaan ihan oikeasti mallintamaan niin kuin mittaristoilla ynnä muilla, vaan sen sijaan käytetään päästökertoimia, jotka sitten kerrotaan aktiviteettimuuttujilla, kuten näkyy tuossa vasemmalla toi kaava. Ja aktiviteettimuuttujat on siis aina jotain toimintoja, yrityksen toimintoja, joista syntyy päästöjä, ja niiden arvo ilmoitetaan esimerkiksi kilogrammoina tai vaikkapa kilowattitunteina. Ja sitten se aktiviteettimuuttujana yhdistetään johonkin päästökertoimeen, joka kertoo siitä kyseisestä toiminnasta aina ilmakehään vapautuvien päästöjen määrän aina laskentayksikköä kohti, eli esimerkiksi sitä kilowattituntia kohti. Ja tuossa on tämmöinen pieni esimerkkikin, että sanotaan nyt, että joku yritys käyttäisi vaikkapa 15 000 kilowattituntia sähköä vuoden aikana. Sitten se voitaisiin kertoa tämmöisellä, tässä on nyt kuvitteellinen Suomen sähkön päästökerroin, 0,45 kilogrammaa hiilidioksidiekvivalenttia per kilowattitunti. Ja sitten kun ne kerrotaan yhteen, niin saadaan tuo päästömäärä. Ja sitten tämä sama kaava toistetaan aina niin kuin useille eri aktiviteeteille, jotka on relevantteja sille tarkasteltavalle systeemille, oli se sitten tuote tai niin kuin yrityksen päästöt. Ja sitten yleisesti vielä näistä päästökertoimista. On olemassa niin kuin pääosin kahdenlaisia erilaisia päästökertoimia. On tämmöisiä aktiviteettiperusteisia päästökertoimia, jossa se päästömäärä ilmoitetaan aina jotain tiettyä fysikaalista yksikköä kohden. Et esimerkiksi naudanlihalle päästökerroin voisi olla 27,6 kilogrammaa hiilidioksidiekvivalenttia per kilogramma.
ja sähkölle toi 0,45 per kilowattitunti pitäisi itse asiassa olla, tuossa on pieni virhe, mutta aina joku fysikaalinen yksikkö tai suuri. Mutta sitten on myös kustannusperusteisia päästökertoimia, jotka on hyödyllisiä siinä vaiheessa, kun ainahan ei ole saatavilla noin tarkkaa dataa omasta kulutuksesta. On ehkä helpompi kaivaa vaikkapa taloudellista kirjanpitojärjestelmää ja poimia sieltä, että no kuinka paljon on käytetty vaikkapa sähköön rahaa tai muihin palveluihin esimerkiksi. Ja tässä on esimerkkinä nyt vaikkapa siivouspalvelut, niin sen päästökerroin voisi olla 0,0045 kilogrammaa hiilidioksidiekvivalenttia per kulutettu euro. Samoin tuossa on muoville tuommoinen esimerkkikerroin. Ja sitten kysymys on yleisesti se, että mistä niitä päästökertoimia sitten löytää, kun niihin tosi paljon tässä laskennassa tukeudutaan, niin on erilaisia tietokantalähteitä, avoimia tietopankkeja, sitten on tilastokeskuksen erilaisia lähteitä muun muassa, sitten on esimerkiksi energiayhtiöt tarjoaa heidän oman sähkönsä tai lämmityksensä päästökertoimia ihan avoimesti netissä. Et on erilaisia tapoja löytää päästökertoimia, sitten näitä voi myös itse mallintaa, joka sitten vaatii jo vähän enemmän työtä, mutta toisaalta se tulos on silloin tarkempi. Ja sitten vielä muutama tämmöinen yleinen asia, niin että ennen kuin lähdetään siihen päästölaskentaan, niin mitä asioita olisi meidän mielestä tosi hyvä huomioida. Niin ensimmäisenä täällä on vastuun jakautuminen ja resurssointi. On tosi hyvä päättää se, että kenellä on vastuu tiedonkeruusta ja sitten kuka sitä laskentaa tekee, millaiseen laskentaan on resursseja, tehdäänkö se sisäisesti vai ulkoisen palveluntarjoajan kautta. Ja sitten miten voidaan varmistaa yhteinen ymmärrys sen prosessin etenemisestä. Ja meidän ohje on ehkä se, että kannattaa aina päättää joku siihen päästölaskentaprosessiin, että joku on vähän niin kuin projektijohtaja, jonkun kautta se tieto aina kulkee. Sitten annetaan myös vastuita useimmille eri henkilöille, että ketkä sitä dataa tulee keräämään, koska yleensä se menee yrityksessä niin, että vaikka taloudenhallinnan tyyppi, niin se tietää paljon paremmin näistä niin kuin kulutusluokista, kuinka paljon rahaa kuluu, kun taas sitten vaikka hankinnan puolelta tiedetään paremmin vaikkapa raaka-aineista. Ja sitten myös niin kuin useampia ihmisiä on hyvä osallistaa sen takia, että saadaan oikeasti isoin niin kuin hyöty irti myös muilla kuin vastuullisuuden osa-alueilla. Eli se mahdollistaa sen, että kun niin kuin useampi ihminen tietää, mitä tehdään ja minkälaiset ne tulokset on, niin niitä voidaan sitten hyödyntää myös muilla sen oman yrityksen toiminta-alueilla. Sitten tiedonkeruu, eli nämä aktiviteettimuuttujat. Niin kuinka tarkasti dataa tulisi kerätä ja mitä tehdään, kun omassa datassa on vaikka aukkoja. Et esimerkiksi jostain kuljetusketjusta niin puuttuu yksi linkki, ei vaikka tiedetä, mistä sokeri tulee tehtaalle, niin siinä kohtaa voidaan miettiä, että no mitäs nyt tehdään. No ensinnäkin tuohon datan tarkkuuteen yksi hyvä ohjenuora on se, että tehdään alussa olennaisuusanalyysi, varsinkin yrityspäästölaskennassa. Tunnistetaan niitä tärkeimpiä päästölähteitä ja siitä sitä dataa sitten kerätään. Sen mukaan, mitä siellä olennaisuusanalyysissä on tunnistettu, niin sitten pyritään keräämään mahdollisimman tarkasti kaikki se data. Ja sitten taas, kun puhutaan tuosta, niin että mitä jos on aukkoja, niin silloin voidaan välillä joutua tehdä oletuksia, mutta sitten jos niitä tehdään, niin kirjataan ne sitten myös ylös läpinäkyvästi. Ja sitten päästökertoimien valinta, niin miten voi varmistua siitä, että se päästökertoin on oikea ja milloin riittää geneerisempi datapankkikerroin ja toisaalta milloin pitäisi etsiä tarkempaa dataa, vaikka toimittajakohtaista dataa siitä kertoimesta. Niin me hyödynnetään tässä tällaista polkuajattelua, jossa tuolla alemmalla stepillä on geneeriset päästökertoimet. Ja näitä me niin kuin suositellaan käyttämään esimerkiksi, kun tehdään vaikkapa ensimmäinen yrityspäästölaskenta, tai kun lasketaan tuotteen hiilijalanjälkeä ja poimitaan vaikka jonkun vähemmän merkityksellisen raaka-aineen, niin kuin, tai lasketaan semmoisen päästöosuutta. Eli näitä voi saada esimerkiksi just näistä datapankeista tai tieteellisistä tutkimuksista. Sitten on viitearvolliset, mitkä on vähän tässä niin kuin ylemmällä stepillä, ja näissä voi olla sitten jokin tarkennus siihen geneeriseen. Esimerkiksi tarkennetaan, että missä se on tuotettu tai on käytetty vihreätä niin kuin ympäristöystävällistä vai ihan perussähköä jonkun vaikka raaka-aineen tuottamiseen. Sitten on vielä seuraavalla stepillä mukautetut kertoimet, joissa on sitten jo ehkä useampi tämmöinen tarkennus siihen geneerisempään päästökertoimeen. Ja sitten viimeisenä on mallinnetut kertoimet, jotka sitten vastaa josta omaa todellista tuotantotapaa paremmin. Eli nämä voisi olla esimerkiksi, jos puhutaan vaikkapa yrityksestä, joka ostaa viljatuotteita joltain viljelijältä, niin sitten he voisivat laskea sen viljaraaka-aineen päästökertoimen ihan silleen tuottajakohtaisesti, että katsotaan, että mitä se maanviljelijä sinne pellolle laittaa ja minkälaiset päästöt siitä syntyy.
Mutta sitten, nyt ollaan käyty näitä yleisiä asioita läpi, niin voidaan siirtyä yrityskohtaisten ja tuotteiden päästöjen laskentaan. Ja ensimmäisenä meillä on nämä yrityskohtaiset päästöt, scopeit 1, 2 ja 3, ja sitten katsotaan myöhemmin tuotteen hiilijalanjälkeä ja siihen Life Cycle Assessment, eli LCA-metodin hyödyntämistä. Ja sitten on hyvä myös tietää, niin kuin Emma puhukin jo, että on olemassa erilaisia vaikka lakivelvoitteita ja muita, miksi päästöjä lasketaan, mutta sitten on olemassa myös niin kuin standardeja ja ohjeistuksia, jotka sitten kertoo, että miten sitä päästölaskentaa kuuluisi tehdä. Esimerkiksi ISO-standardit ohjaa siihen, että miten tuotteen hiilijalanjälkeä määritetään. Sitten on tämmöinen EU:n kehittämä PEF, joka on metodi ympäristövaikutusten arviointiin ja siihen, että miten näistä asioista raportoidaan. Sitten IPCC-ohjeistukset, joista löytyy vaikka tiettyjä kaavakokoelmia tai päästökertoimia aina tietyn asian päästöjen laskemiseen. Ja sitten viimeisenä GHG-protokolla, joka on tämmöinen kansainvälisesti hyväksytty viitekehys, jota nimenomaan hyödynnetään sitten tässä niinku yritysten päästölaskennassa. Ja näiden standardien ja ohjeistuksien tavoitteena on se, että pystytään tekemään yhdenmukaisia laskentoja ja vertailemaan laskentatuloksia keskenään. Ja myös varmistetaan sitten, että jos 2 eri yritystä vaikka laskee päästöt ja niitä vertaillaan, niin ne on sitten varmasti niin kuin mahdollisimman samankaltaisilla menetelmillä tuotettu ne tulokset. Sitten voidaan siirtyä niihin yrityskohtaisiin päästöihin. Eli yrityksen koko tuotantoketjun aikana syntyviin suoriin ja epäsuoriin päästöihin. Ja katsotaan tässä nyt ensin, että mitä ne päästöt oikein on ja mistä niitä syntyy. Ja tässä ihan kuvan keskellä näkyy tuo raportoiva yritys. Sanotaan nyt vaikka yritys X. Niin ensimmäisenä lähdettäisiin laskemaan noita Scope 1 suoria päästöjä. Ne on siis päästöjä, jotka syntyy siitä, kun esimerkiksi yritys polttaa vaikkapa hiiltä tuottaakseen energiaa omiin prosesseihinsa tai sitten omien ajoneuvojen polttoainepäästöt. Sellaiset ajoneuvot, mitkä on sille liiketoiminnan pyörittämiselle olennaisia. Sitten on Scope 2, epäsuorat päästöt tuolla vasemmalla. Nämä on siis ostetun sähkön, höyryn, lämmityksen ja viilennyksen päästöt. Esimerkiksi kun yritys ostaa sähköä, niin riippuen siitä, onko se tuotettu tuulivoimalla vai vaikkapa biokaasulla, niin niillä on erilaiset päästökertoimet. Ja sitten viimeisenä on nämä Scope 3, eli nämäkin on epäsuoria päästöjä. Ja tämä on yleensä se ehkä isoin savotta tässä koko päästölaskennan tekemisessä, kuten huomataan, siellä on tosi monta eri kategoriaa. Ja tämä Scope 3 myös on usein se, mikä vaikuttaa, tai siihen vaikuttaa tosi paljon se, että minkälainen se yritys on, millä alalla toimitaan, niin se tosi vahvasti muokkaa sitä päästöprofiilia. Että sieltä nousee erilaiset päästökategoriat aina erityyppisten yritysten kohdalla. Tuolla on esimerkiksi tuolla ylävirran aktiviteeteissa on ostetut palvelut ja hyödykkeet. Sitten on kuljetus ja jakelu, eli esimerkiksi miten raaka-aineet kuljetetaan sinne teidän tehtaalle. Ja nämä on sitten nimenomaan nämä ylävirran kuljetukset ja jakelut on niitä, mistä yritys itse maksaa. Sitten on toiminnasta syntyvä jäte, onko siellä muovia vai sekajätettä, minkälaista jätettä syntyy prosesseissa. Sitten on liikematkat ja työmatkustus, eli esimerkiksi lentomatkat, tai sitten, että miten ihmiset tulee töihin autolla, kävellen, pyörällä. Sitten on pääomahyödykkeet, eli nämä tarkoittaa sellaisia ostoja, mitä tehdään esimerkiksi tehtaalle, ostetaan joku uusi laitteisto tai uusi linjasto, niin siihen investointiin sitoutuvat päästöt. Ja sitten on vielä vuokrattu omaisuus, eli esimerkiksi jos yritys vuokraa joltain toiselta yritykseltä vaikkapa kylmävarastointitilaa, niin sitten siellä kylmävarastotilassa kuluu sähköä, niin sekin pitää raportoida. Ja vähän riippuen systeemi tai sen niin kuin yrityksen tavoitteiden asetannasta ja siitä organisaation rajauksesta, mitä kohta kanssa käsitellään, niin noi vuokratun omaisuuden päästöt kuuluu joko tänne Scope 3 tai sitten tuonne Scope 2 tai 1. Et poikkeuksiakin löytyy. Joo. Hyvä Eveliina. Mä keskeytän sinut tässä vaiheessa. Täällä on hyvä kysymys ja tämä kalvo sopii tähän kysymykseen nyt hyvin, niin mä esitän tämän tässä välissä. Eli miten varmistetaan, ettei samoja päästöjä raportoida useaan kertaan, kun koko arvoketjun päästöt lasketaan? Esim. Polttoaineen valmistuksen ja kuljettamisen päästöt tulee sisällyttää myös kuljetusliikkeen päästöihin, Scope 1, ja myös polttoaineyhtiö raportoine Scope 3, samoin kuin polttoaineen kuljettaja Scope 1. Joo, hyvä kysymys. Tätä
aika useinkin pohditaan, koska se herättää tietenkin huolta, että mitä jos niin kun lasketaan päästöjä 2 kertaan ja miten voidaan varmistua, että omalle yritykselle tulee nimenomaan se oikea päästömäärä eikä mitään ylimääräistä ainakaan. Mutta tuossa on niin kun kyse tavallaan kaksoislaskennan ajatuksesta, mutta yksi perusperiaate tässä niin kuin scope-laskennassa nimenomaan on se, että nämä asiat on jaoteltu näihin scopeihin, suoriin ja epäsuoriin päästöihin, ja se myös tarkoittaa sitä, että ne jotkut päästöt tulee laskettua 2 kertaa, mutta se ei haittaa, koska ne esimerkiksi kun puhuttiin noista, että miten vaikka polttoaineen valmistajan Scope 1-päästöt, kun ne näkyy täällä meidän Scope 3, niin se on nimenomaan se, millä sitten erotellaan, että tavallaan nähdään ne, että mikä on kunkin yrityksen tai sen arvoketjussa toimivan yrityksen vastuu siitä päästöstä. Että onko se Scope 1 vai Scope 3, että se on niin kuin, että se tavallaan kuuluu tähän, että ne on sen takia nimenomaan niissä eri scopeissa, jotta voidaan sitten tarkastella, että okei, no ne on kuitenkin teidän epäsuoria päästöjä. Toivottavasti tämä nyt vastasi tähän kysymykseen. Joo. Ja sitten vielä voisin muutamalla sanalla tuosta fossiilisista ja biogeenisistä päästöistä, mitkä tuolla ylhäällä lukee, niin erikseen pitäisi vielä laskea sit fossiiliset päästöt, jotka syntyy esimerkiksi kivihiilen, öljyn ja kaikkien fossiilisten polttoaineiden polttamisesta. Ja sitten biogeeniset päästöt, kuten esimerkiksi biomassan, biokaasun polttamisesta syntyvät päästöt, koska ne on niin kuin uusiutuvia luonnonvaroja, ne nähdään, että ne kasvaa nopeammin, niin silloin ne lasketaan myös vähän niin kuin ei eri tavalla, mutta erikseen raportoida. Ja sitten, mistä lähdetään liikkeelle ja tässä niin kuin päästölaskennassa? Niin mä käyn tätä asiaa läpi tämän GHG-protokollan Corporate Standardin tämmöisen 5 perusperiaatteen mukaan, joista ensimmäisenä on merkittävyys. Eli, että mitä päästöjä lasketaan, niin tärkeää on tehdä siinä yrityspäästölaskennan alussa tämmöinen olennaisuusanalyysi, jossa tunnistetaan tärkeimmät päästölähteet. Eli tutustutaan tarkasti yrityksen toimintaan, minkälaisia toimintoja siellä on ja minkälaisia päästöjä siitä mahdollisesti syntyy, kuinka merkittäviä ne on, onko se vaikka niin kuin kululuokkana iso tai käytetäänkö näihin asioihin paljon rahaa, jolla voidaan tunnistaa, että kuinka iso merkitys niillä saattaa päästöille olla. Ja sitten myös tehdään organisaatiorajaus, eli päätetään, esimerkiksi tämä on tärkeä semmoiselle isoille konserniyhtiöille, joilla on vaikkapa useita tytäryhtiöitä, niin tämä organisaatiorajaus määrittää sen, että miten niistä päästöistä, kuka niistä on vastuussa ja miten ne jaotellaan eri scope-kategorioihin. Ja näitä on esimerkiksi, niitä on 3, on operatiivinen kontrolli, taloudellinen kontrolli ja omistusosuudet. Ja taloudellinen kontrolli tarkoittaa sitä, että se yritys pystyy jollain tavalla hallitsemaan sen yrityksen operaatioita niin, että se saa siitä taloudellista hyötyä. Ja sitten operatiivinen kontrolli on taas se, että pystyy niin kuin päättämään täysin niistä yrityksen operaatioista. Ja se operatiivinen kontrolli on usein se, mikä niin kuin tähän valitaan, ellei ole sit jotain muuta syytä valita joku muu näistä organisaatiorajaustyypeistä. Sitten kattavuus. Eli sitten kun ollaan tehty olennaisuusanalyysi ja tehty organisaatiorajaukset ja päätetty, että millä laajuudella niitä päästöjä lasketaan, niin huolehditaan siitä, että lasketaan kaikki ne päästöt, jotka siihen siihen laskennan rajaukseen sisältyy. Et pyritään ottamaan kaikki huomioon eikä jättämään pois mitään datankeruupistettä, vaan otetaan sieltä kaikki huomioon ja lasketaan ne päästöt. Sitten on yhtenäisyys. Eli varmistetaan, että laskentatavat on yhdenmukaisia vuodesta toiseen, koska yleensä tässä päästölaskennassa tärkeää on nimenomaan ja kiinnostavaa se, että pystytään niin kuin seurata sitä päästöjen kehitystä vuodesta toiseen. Ja on hyvin tärkeää, että sitten ne metodologiat on yhteneväisiä aina vuodesta toiseen myös. Sitten on läpinäkyvyys. Eli kun tehdään päästöraportointia tai sisäisesti kirjataan ylös, että mitä on tehty, niin on hyvä kertoa, että miten ne päästökertoimet on mallinnettu, miten dataa on kerätty ja mistä ja minkälaisia oletuksia on tehty, koska tämä läpinäkyvyyden periaate on hyödyllinen myös niin kuin ulkoisessa viestinnässä, mutta myös sisäisessä, koska sitten jos ensi vuonna joku toinen tyyppi on osallisena tähän laskentaan, niin sekin sit tietää, että minkälaisia asioita siellä laskennassa on sitten tehty. Sitten on tarkkuus, eli kerätään oikeaa dataa, varmistetaan, että ne päästökertoimet on oikeita ja ajankohtaisia, niin näin myös varmistetaan, että ne tulokset on sitten oikeellisia. Ja sitten kun nämä
5 periaatetta on hallussa, niin voidaan lähteä siihen itse laskentaan. Eli määritetään tavoitteet, miksi sitä laskentaa tehdään, organisaation rajaus, mistä just puhuttiin, sitten laajuus sille laskennalle, että mitkä skoopit otetaan mukaan. Sitten on myös hyvä päättää, että ketkä on niin kuin vastuussa datan keruusta ja myös, että millä alustalla laskenta tehdään. Ja tässä keissi-esimerkkinä meillä on Euronet, joka on tämmöinen maailmanlaajuinen finanssialan yritys. Ja heillä on siis pääkonttori Yhdysvalloissa, mutta heillä on myös kymmeniä tytäryhtiöitä ympäri maailmaa. Eli tässä on jo aika haastava tämmöinen alkuasetelma, kun mietitään vaikka datan keruuta. Ja heillä olikin niin kuin, tämä yhtiörakenne aiheutti vähän päävaivaa siinä laskennassa, ja päästökertoimia oli heille vaikeaa löytää. Mutta sitten ratkaisuna tehtiin laskenta Biokodessa, ja me määriteltiin heille tavoitteet, että mitä heillä oli tavoitteena nimenomaan saada kattava kuva niin kuin Euronetin kokonaispäästöistä ja tunnistaa ne merkittävimmät päästölähteet. Tehdä semmoinen ensimmäinen laskenta niin, että ei siihen kulu ihan hirveästi resursseja, mutta että saadaan myös kattava kuva siitä, että mitä voidaan sitten lähteä ensi vuonna vaikka tarkentaa. Sitten me määritettiin operatiivisen kontrollin mukainen organisaatiorajaus ja tehtiin olennaisuusanalyysi, jossa tunnistettiin ne merkittävimmät päästölähteet. Ja tämä myös määritti sen, että mihin sitä resurssointia käytetään. Esimerkiksi huomattiin, että siellä Scope 2 heillä nimenomaan toi niin kuin sähkön käyttö oli isossa roolissa, niin sitten keskityttiin siihen, että sieltä kerätään sitä aktiviteettiperusteista dataa, eli oikeasti, että kuinka monta kilowattituntia on sähköä käytetty. Ja sitten huomioitiin myös Scope 1 ja Scope 3 upstream. He muun muassa siis tuottavat pankkiautomaatteja ja maksupäätelaitteita ja sitten niihin softaa, niin huomattiin, että no näiden laitteistojen ostot on merkittävässä roolissa siellä Scope 3, joten ne haluttiin ottaa mukaan. Ja tässä sitten yhdisteltiin tämmöistä hybridimuotoa aktiviteetti- ja kulutuspohjaisesta laskennasta, että tukeuduttiin sekä sinne taloudelliseen kirjanpitoon että sitten ihan siihen aktiviteettipohjaiseen, esimerkiksi niiden sähkön käyttötietojen osalta. Ja tässä oli vaikutuksia se, että saatiin hyvin selkeä struktuuri datan keruulle, tiedettiin, että kuka sitä dataa kerää ja mistä, ja sitten pystyttiin identifioimaan ne merkittävimmät päästölähteet, ja sitten pohdittiin, että miten sitten ensi vuonna voidaan tarkentaa laskentaa, ja siirtyy entistä enemmän siitä kulutusperusteisesta laskennasta, eli taloudellisesta kirjanpidosta siirrytään enemmän sinne aktiviteettipohjaisiin, että kerätään ihan fyysisesti vaikka, että kuinka monta kilogrammaa jotain asiaa on ostettu, sen sijaan, että katsottaisiin sitä euromääräistä kulutusta. Ja sitten miten meidän Scope-laskurissa tätä tehdään, tämä on yksi esimerkki, niin meillä siis meidän laskurissa löytyy kaikille scopeille oma kategoriansa täältä ja sitten myös nämä alakategoriat. Ja se, miten tätä käytännössä tehdään, on se, että täältä valitaan joku aktiviteetti, esimerkiksi tuossa on tuo sähkö, keravan energia, sitten siihen syötetään se määrä, kuinka paljon sitä sähköä on vuoden aikana käytetty. Sitten siihen voidaan kirjoittaa kuvaus siitä aktiviteetista, joka tuo sitä läpinäkyvyyttä esim. Siihen prosessiin, kun joku meiltä vaikka käy läpi niitä laskentoja tai kun halutaan auditoida ne laskennan tulokset. Sitten täällä on myös tämmöinen apua-osio, josta voi sitten, jos tulee tenkkapoo eikä tiedä, että mihin kategoriaan joko päästöasia kuuluu, niin täältä voi sitten tarkastella tällä määritelmä ja sitten löytyy myös selkeä esimerkki, että mitä se voisi olla. Ja sitten kun painaa vielä tuosta kysymysmerkistä, niin kun puhuttiin taas läpinäkyvyydestä, niin meiltä löytyy myös tieto, että miten se päästökerroin on mallinnettu. Esimerkiksi tietolähteet, oletukset ja jotkut huomautukset, niin tämä tuo sitä läpinäkyvyyttä siihen prosessiin. Ja sitten, joo. Hyvä. Täällä on taas kysymys, tosi hyvä kysymys, ja eilen itse asiassa taidettiin just puhua tästä Eveliinan kanssa, että jos Scope 3 ostetut tuotteet ja palvelut kategoriassa arvioidaan kilogrammaperusteisesti kertoimella, niin voiko yksittäisen tuotteen osalta tuloksen kommunikoida ulkoisesti? Ja yleisesti taitaa olla niin, että jos tuotteen hiilijalanjälkeen halutaan kommunikoida niin kuin markkinointiviestinnässä tai muuten, niin silloin se pitäisi tehdä sillä elinkaariarvioinnin niin kuin metodeilla, että Green Claimsissa taitaa viitata tuohon PEFiin, että sitä pitäisi arvioida niin kuin PEFin mukaisesti, mutta vähintään niin kuin tällä LCA-metodilla, mihin nyt EV sitten seuraavassa osiossa siirtyy. Joo, ja sitten siinä on myös se, että sit tavallaan noihin
yrityksen päästöihin otetaan mukaan myös sellaisia asioita, mitä ei sitten taas huomioida siellä niin kuin tuotteen päästölaskennassa. Että ne metodologiat on sen verran erilaisia, että kyllä siitä nyt tietenkin voi jonkun yleistyksen sanoa, vaikka että joku intensiteetti tuotannolle, että kilogrammakohtainen päästöintensiteetti scope 1-3, kunhan sen tuo selkeästi esille, mutta se ei niin kuin vastaa sitä tuotteen hiilijalanjälkeä kuitenkaan. Että se on semmoinen yleisempi yleistys tai keskiarvoistus mun mielestä siinä kohtaa. Mutta joo, se oli hyvä aasinsilta tähän tuotekohtaiseen hiilijalanjälkilaskentaan, eli tuotekohtainen hiilijalanjälki kattaa siis tuotteen koko elinkaaren aikana syntyvät päästöt. Ja tässä on tämmöinen kuvaaja, joka on poimittu tuolta ISO-standardien puolelta. Eli tuotteen hiilijalanjälkilaskenta siis käsittää sen niin kuin, ympäristö- tai ilmastovaikutukset aina sieltä raaka-aineiden hankinnasta, eli että miten vaikkapa joku raaka-aine on tuotettu, miten se on kuljetettu teidän tehtaalle, aina energian ja materiaalin tuotannon, eli esimerkiksi miten joku sähkö on tuotettu tai miten teidän käyttämä bensiini on tuotettu. Ja sitten mennään valmistukseen, että kuinka paljon sähköä, tuotantopanoksia tai vaikkapa lämpöä siihen prosessiin kuluu. Ja sitten on käyttövaihe, eli että miten se tuote kuljetetaan vaikkapa kauppoihin, miten asiakas käyttää sitä. Ja sitten on käytöstä poisto ja jätteiden loppusijoitus, että esimerkiksi miten joku pakkausmateriaali, muovipakkaus hävitetään sitten, kun se tuote on käytetty. Ja tässä on hyviä tai niin kuin ohjeistukset, jotka tähän LCA-metodiin pätee, on toi ISO 14040, 14044 ja 14067, joista 2 ensimmäistä on niin kuin yleisesti elinkaariarvioinnin standardeja, ja toi 67 on sitten nimenomaan hiilijalanjälkilaskentaan. Ja sitten on PEF, mistä nyt ollaankin mainittu jo muutaman kerran, eli toi Product Environmental Footprint, josta löytyy kategoriakohtaisia ohjeistuksia. Esimerkiksi miten teepaidan päästöt kuuluisi laskea niin kuin kehdosta hautaan ja miten niistä kuuluisi raportoida. Ja sitten ne IPCC-ohjeistukset, joista löytyy myös jotain menetelmiä ja päästökertoimia. Ja ISO-standardin mukaan tähän elinkaariarviointiin pitäisi sisällyttää 4 vaihetta, eli tavoitteiden ja soveltamisalan määrittely, sitten tulee inventaarioanalyysi ja vaikutusten arviointi ja tulkinta. Ja käydään näitä vähän läpi seuraavaksi myös esimerkkien kautta. Eli ensin olisi tavoitteiden ja soveltamisalan määrittely. Eli tässä kohtaa mietitään se, että mihin sitä laskentaa käytetään, miksi se tehdään ja mikä on kohdeyleisö. Eli käyttökohteita voi esimerkiksi olla niin kuin just vastuullisuus, viestintä, tai sitten, että halutaan hyödyntää näitä tuloksia tuotekehityksessä, jotta saadaan päästöjä omasta tuotannosta alas. Tai sitten vaikkapa markkinointi, jos halutaan painottaa vaikka hiilijalanjälkilukemia pakkauksiin. Ja tämä kohta on erityisen tärkeä mun mielestä, aina tavoitteiden asettaminen on tärkeää, koska tämä myös määrittää sen, että minkälaista dataa kerätään, kuinka tarkasti ja mistä. Että se, että tehdään vaikka sisäiseen käyttöön hiilijalanjälkilaskentaa, niin silloin siihen pätee ehkä vähän eri käytänteet kuin siihen, että jos halutaan oikeasti viestiä yleisölle siitä, koska nyt on esimerkiksi tulossa just se Green Claims-direktiivi, jossa on aika tiukat vaatimukset siihen, että miten sitä laskentaa pitää tehdä, jotta siitä voi niin kuin yleisölle sit viestiä. Sitten lisäksi tässä vaiheessa määritellään systeemirajaus, eli että lasketaanko se tuotteen hiilijalanjälki tuosta esimerkiksi raaka-aineiden hankinnasta siihen asti, että se lähtee tehtaalta pois, vai otetaanko myös huomioon ihan käyttö ja se käytöstä poisto. Sitten määritellään myös, että mitä datatarpeita on, minkälaisia oletuksia mahdollisesti tehdään ja mitä rajauksia sitten myös tehdään siinä laskennassa. Ja tästä esimerkkinä meillä on Lagerblad Foods, ja he ovat tämmöinen elintarvikealan yritys, ja he heräsivät sitten miettimään, miten voisi kasvattaa kasvipohjaisen tai niin kuin tuotevalikoiman kestävyyttä, koska ympäristöystävällisen ruoan kysyntä oli kasvanut. Ja he halusivat laajentaa tätä kasvipohjaista valikoimaa ja ottaa ilmastonäkökohtia huomioon tuotekehityksestä. Ja tämän lisäksi he halusivat myös lisätä tuotteiden hiilijalanjäljen tuoteluetteloon, josta ostajat sit voivat nähdä nämä ilmastovaikutukset. Eli tässä oli tosi selkeästi mietitty, että mitkä ne tavoitteet on, mitä sillä laskennalla halutaan saavuttaa ja mikä se kohdeyleisö on. Ja he saivat sitten vaikutuksina tehokkaampaa B2B-viestintää tehtyä asiakkaiden kanssa. Sitten he ovat laskeneet hiilijalanjälkiä jo 10 tuotteille tuolla meidän biokodessa ja sitten pystyneet ottaa huomioon näitä tuloksia sit
tuotekehityksessä myös. Että he ovat tehneet meidän tämmöisen skenaariotyökalun avulla, voivat testata aina, että no mitäs jos vaihdettaisiin osa vaikka tästä lihasta härkäpapuun, niin siitä nähdään selkeästi, että mikä se ilmastovaikutus olisi sit sille tuotteelle. Ja sitten seuraavana... Täällä on taas kysymys, jos menet pari slaidia takaspäin, eli todennäköisesti tähän sitten, eli että eikö vaadi tietoa kierrätettävyydestä. Olettaisin, että se kierrätettävyys on sitten kuuluu tuonne tavallaan käytöstä poisto ja jätteiden loppusijoitus. Eli siellä sitten arvioidaan sitä, että jos on esimerkiksi pakkaus vai kierrätettävää materiaalia, niin sitten se arvioidaan tuolla viimeisessä elinkaaren vaiheessa. Ja se kierrätettävyys tulee oikeastaan niin kuin siinä vaiheessa, että kun se tavallaan poistetaan käytöstä, niin jos sitä pystytään käyttämään uudestaan sitä tuotetta, niin sitten sille kierrätykselle tulee vähän pienempi, niin kuin sille loppuhävitykselle tulee pienempi päästömäärä allokoitua. Tavallaan, että sitten jos se kierrätetään uudeksi materiaaliksi, niin se otetaan huomioon taas sit sen seuraavan tuotteen niin kuin päästölaskennassa. Se, että jos se materiaali on tuotettu kierrätysmatskuista, niin se otetaan siellä huomioon. Ja toisaalta tämä myös riippuu vähän siitä, että miten se systeemirajaus tehdään. Että on erilaisia tarkastelutapoja myös tuohon kierrätettävyyden niin kuin tarkasteluun. Joo, ja ehkä sen verran voin sanoa vielä tästä, että kun mietitään tätä, niin kuin, että mitkä näistä elinkaaren vaiheista otetaan mukaan laskentaan, niin tuolla elintarvikepuolella on nyt niin kuin tämmöisiä kansallisia ohjeistuksia Luken LCA Foodprint-hankkeessa tehty, jossa niin kuin määritellään, että ruokatuotteille pitäisi ottaa tämä ihan koko cradle to grave kaikki elinkaaren vaiheet huomioon sitten, jos haluaa niin kuin viestiä sen tuotteen hiilijalanjäljestä, eli ihan sieltä pellolta pöytään asti ja käytännössä siitä sitten vielä se jätteiden käsittely. Joo. Joo, nämä ohjeistukset myös muuttuu aina. Niin kuin, ei nyt isoja muutoksia tule, mutta se on hyvä aina seurata, niin kuin, että missä tavallaan mennään. Tietenkin meillä, kun me tuotetaan laskuria, niin meillä ne on aina, niin kuin, se on osa meidän tuotekehitystä myös, että ne on tietenkin sit otettu huomioon. Mutta sitten voidaan siirtyä tähän itse laskentaan ja datan keruuseen, eli inventaarioanalyysiin. Eli tässä vaiheessa kerätään kaikki tarvittava aktiviteettidata siitä, että miten se tuote valmistetaan. Ja tässä on nyt otettu tämä Cradle to Gate-tarkastelu. Eli esimerkiksi jos tuotetaan 1 kilogramma jäätelöä muovipakkauksessa, niin mitä siihen tarvitaan? Okei, täällä on maitoa 1,5 kiloa, sitten sokeria 0,3 kiloa, sitten maito tulee tierahdilla 100 kilometrin päästä, sokeri taas laivalla 1000 kilometrin päästä. Sitten on, että kuinka paljon käytetään sähköä tehtaalla, onko se nyt uusiutuvaa vai ihan perussähköä. Ja sitten muovipakkauksen osuus 0,03 kiloa. Ja sitten seuraavassa vaiheessa yhdistetään nämä aktiviteettidatat, mitä tuossa äsken oli, niin näkyy tässäkin, niin päästökertoimiin. Eli esimerkiksi maidon päästökerroin on tuolla, kerroin on 1,6, ja sitten se kerrotaan sillä maidon määrällä ja saadaan päästöosuus 2,53. Ja tämä sama kertolaskuoperaatio toistetaan jokaiselle riville ja lopuksi nämä päästöosuudet summataan yhteen ja sieltä saadaan se itse hiilijalanjälkitulos. Ja sitten miten meillä tätä tehdään laskurissa, eli tavallaan voi tehdä tällainen Excel-pohjaisesti, mutta voi myös valita laskurin, jota käyttää. Eli esimerkiksi meillä tämä toimii niin, että esimerkiksi puhutaan raaka-aineesta, niin tuolla on lista, alasvetovalikko, mistä voi valita sen kyseisen raaka-aineen, mitä tuotteeseen käytetään. Sitten syöttää vain sen määrän ja sitten tämä laskuri tekee sen oikean laskuoperaation ja summaa kaikki yhteen ja tuolla oikealla sitten näkyy se itse tulos, se koko ajan päivittyy tuossa. Eli näin tämä toimii meillä niin kuin laskuripohjaisessa hiilijalanjälkilaskennassa. Ja tästä inventaarioanalyysistä ja vaikutusten arvioinnista meillä on keissi-esimerkkinä Hailia, joka laski heidän pikkukalan yhtötuotteelleen ilmastovaikutukset meidän laskurilla. Ja me autettiin Hailia just tässä inventaarioanalyysin koostamisessa ja löydettiin sieltä tavoitteiden asettamisen kautta se, että mitkä ne on ne tärkeimmät raaka-aineet, johon sitä fokusta kannattaa laittaa. Ja se oli nimenomaan se kalaraaka-aine ja sitten myös sen päästökertoimen mallintaminen. Ja itse asiassa tässä prosessissa nousi myös esiin yksi kiinnostava asia. Esimerkiksi he käyttivät tällaista typpeä prosessissaan. Ja sitten
tehtiin ensimmäinen laskenta ja todettiin, että sillä typellä onkin aika suuri vaikutus siihen kokonaistulokseen, niin sitten tehtiin siellä heidän päässään päätös, että pyritään vaihtaa tämä typpi ympäristöystävällisempään vaihtoehtoon, ja näin saatiin sitä hiilijalanjälkeäkin 10% sit alas. Eli tavallaan siinä inventaarioanalyysissä jo ennen kuin ihan se loppuviimeinen tulos oli saatu edes ulos, niin oltiin tehty jo vähän johtopäätöksiä siitä, että miten tätä omaa hiilijalanjälkeä saisi alas. Lisäksi me osallistettiin tähän prosessiin raaka-aine- ja pakkaustoimittajia pyytämällä toimittajakohtaisia päästökertoimia, ja niistä sitten pitäisi aina olla metodologiakuvaukset saatavilla, jotta niitä voi varmasti sitten hyödyntää. Ja sitten kasvatettiin just ymmärrystä siitä, että mikä se päästökertoimen luotettavuuden vaikutus on, että tavallaan, että jos niitä toimittajakohtaisia päästökertoimia pyytää, niin pitäisi myös tietää, että mitä siellä taustalla on, eikä vaan sokeasti lähteä käyttämään niitä. Ja sitten viimeisen... Tuohon aika sopiva kysymys heti, eli miten jäätelön hiilijalanjälkeä voidaan pienentää oleellisesti? No, voidaan mennä vaikka tähän, mitä nyt tässä voi pohtia monenlaisia asioita. Itsellä tulee nyt tietenkin ainakin mieleen se, että voisiko vaikka niin kuin lehmän maitoa vaihtaa vaikkapa johonkin kauralla tuotettuun kauramaitoon esimerkiksi. Se olisi ehkä niin kuin yksi suurimmista, mitä mä sanoisin, mikä saattaa kuulostaa myös mahdottomalta. Tai sitten myös se, että mennään sinne tuottajatasolle, että miten se maito on tuotettu. Eli lasketaan primäärilaskennan avulla se niin kuin maidon hiilijalanjälki ja pyritään vaikuttaa siihen, että millaisia tuotantopanoksia sinne maidon tuotantoon laitetaan. Ja samoin myös sitten, että minkälaista sähköä käytetään, että onko se uusiutuvaa vai vaikkapa ihan tämmöistä perusverkkosähköä. Ja sitten energiatehokkuuden parantaminen on myös sellainen, mistä on hyvä aloittaa, että kuinka paljon sähköä kuluu per kilogramma tuotettua tuotetta. Joo, hyvä kysymys. No sitten, kun ollaan tehty nämä itse laskennat, niin olisi viimeisenä vuorossa tulkinta. Eli tässä voidaan tunnistaa ne merkittävimmät päästölähteet ja merkittävimmät päästövähennysmahdollisuudet ja miettiä, että no mitä sitten seuraavaksi voisi tehdä. Ja tässä kohtaa huomataan myös yleensä se, että millä asioilla on oikeasti merkitystä sen hiilijalanjäljen kannalta. Tässä on nyt tämä meidän kuvitteellisen jäätelön hiilijalanjälki 3,27. Niin tästä huomataan, että raaka-aineilla, eli sillä maidolla ja sokerilla on noin 83% osuus tuosta koko hiilijalanjäljestä. Ja sitten taas kun puhutaan hankinnasta, esimerkiksi niistä kuljetuksista, niin osuus onkin alle 1%. Samoin pakkausten osuus on tosi pieni, eli noin 2%. Eli saattaa joskus nähdä sellaista viestintää, että hei, olemme pienentäneet pakkauksiemme hiilijalanjälkeä puolella, mutta sitten kun katsotaan tätä kokonaiskuvaa, niin voi sitten alkaa pohtia, että no mikäs vaikutus sillä sitten oikeasti on siihen kokonaishiilijalanjälkeen, jos se on jo noin pieni se pakkauksen osuus. Eli tässä kohtaa nähdään se, että okei, nyt ne raaka-aineet on se pihvi, samoin kuin tuo tuotannon sähkö, ja ne on ehkä niitä, mihin kannattaa sitä resurssointia sitten laittaa. Joo. No sitten mulla olisi täällä vaan enää niin kuin tärkeimmät pointit. Mä nyt nopeasti, kello on jo 43. Eli mitä mä sanoisin, että mitkä on ne tärkeimmät osat tässä hiilijalanjälkilaskennassa on se, että asetetaan selkeät tavoitteet, niin tiedetään mitä halutaan tehdä, ja se vaikuttaa myös siihen, että miten dataa kerätään esimerkiksi. Sitten jaetaan selkeät vastuut ja osallistetaan useita henkilöitä. Sitten kolmantena valitaan niin kuin sopiva alusta sen laskennan tekemiselle niin kuin oman yrityksen resurssoinnin mukaan. Sitten neljäntenä kerätään dataa vähän etupainotteisesti. Esimerkiksi nyt kun puhutaan jo, että ollaan puolesvälis vuotta ja loppuvuodesta tulee ajankohtaiseksi yrityksen päästölaskenta, niin nyt on jo hyvä kohta alkaa miettiä, että mistä sitä dataa löytyy. Ja viidentenä on, että viesti läpinäkyvästi. Eli kerrotaan selkeästi, mitä on tehty, mitä on oletettu ja mitä on jätetty pois. Tässä olisi mun koonnit näistä hiilijalanjälkilaskennan vaiheista. Hyvä. Kiitos Eve. Täällä on vielä yksi kysymys, eli mitä laskentastandardit sanovat sähkön päästökertoimen valinnasta? Milloin voi valita niin sanotusti vihreän sähkön kertoimen ja milloin pitää käyttää verkon keskimääräistä kerrointa? Joo. No se riippuu vähän siitä, ollaanko yrityslaskennassa vai tuotelaskennassa, mutta kyllä esimerkiksi jos puhutaan skouppilaskennasta, niin siellä on vaikka siellä on kaksi eri tapaa laskea päästöjä, on markkinaperusteinen ja lokaatioperusteinen, niin kuin Scope 2. Niin siellä
niin kuin sijaintiperusteisessa pitäisi aina käyttää sitä sähköverkon keskiarvokerrointa, eli vaikka käytät vihreätä sähköä, niin valitset silti sen niin kuin normipäästö, niin kuin sähköverkon keskiarvon. Sitten taas markkinaperusteisessa laskennassa, niin siellä pystytään sitten jotenkin heijastelemaan siihen päästökertoimeen sitä, niin kuin, että mikä sähkösopimus teillä on, ja sitten siihen voi valita sen niin kuin hiilineutraalin kertoimen. Ja tuossa kohtaa pitäisi olla sitten, jos on uusiutuvaa sähköä, niin pitäisi olla joku sertifikaatti todennut siitä, että on käyttänyt nimenomaan sitä vihreämpää sähköä. Tässä oli näin yhdistetysti. Kiitos. Joo. Sitten mennään ihan nopeasti. Mulla on pari kalvoa enää tuossa jäljellä noista ratkaisuista. Eli jos tämä kaikki kuulostaa nyt tosi jotenkin hankalalta, niin sitä voi olla, että noita on aika paljon noita standardeja ja muita ohjeistuksia, mitä joutuu sitten lukemaan tässä, kun tehdään päästölaskentaa. Ja monesti yritykset ratkaisee sen esimerkiksi hankkimalla niin kuin konsulttiprojekteja, jotka ottaa monesti aikaa. Siellä voi olla semmoista haastetta siinä, että ne laskennat ei välttämättä jää sit niin kuin läpinäkyväksi esimerkiksi seuraavalle vuodelle. Ja tosiaan sit seuraavana vuonna voi olla sama rumba edessä. Se ei välttämättä ole mitenkään kauhean edullista myöskään, ja erityisesti PK-yrityksissä ei varmasti niin kuin ole resursseja palkata ympäristöasiantuntijoita niin kuin tekemään pelkästään tätä raportointia ja laskentaa. Ja sitten jotkut yritykset on tehnyt tätä esimerkiksi opinnäytetöinä, että opiskelija on tehnyt, mutta nekään ei välttämättä sitten skaalaudu tämmöiseen jatkuvaan toimiseen raportointitarpeeseen. Ja sitten siellä on tosiaan haasteita siinä, että miten niin kuin ulkopuolinen konsultti esimerkiksi pystyy laadukkaasti sieltä toimitusketjusta niitä tietoja keräämään, että käytännössä se vaatii sitten sen, että siellä ollaan se niin kuin yrityksen omien työntekijöiden varassa sitten joka tapauksessa siinä tiedonkeruussa. Ja sitten se datan laadun parantaminen pitäisi kuitenkin tapahtua sitten jatkuvasti, niin se voi olla haastavaa välillä. Ja seuraavalla slaidilla mulla on sitten, että tosiaan me ajatellaan Biokodella, että tämän hiilijalanjälkilaskennan pitäisi olla helppoa, edullista, niin että myös niin kuin kaiken kokoiset yritykset tätä pystyy tekemään ja monenlaisilla taustoilla, eli ei tarvitse välttämättä olla sit ympäristö- tai ilmastolaskennan asiantuntija, että voi tätä tehdä. Ja tosiaan Biokode on sitten tänne digitaalinen hiilijalanjälkilaskuri, jossa on valmis päästökerroin datapankki. Siellä voi myös hyödyntää sit omia päästökertoimia ja kerätä tätä dataa sitten ja parantaa sitä sitten pitkällä aikavälillä myöskin sitä datan laatua. Ja nuo laskentaohjeistukset, standardit ja muut on siellä sitten sisäänrakennettuna. Ja Pakkasmarja käyttää meidän laskuria tosi monipuolisesti, eli tekee viljelijöiden kanssa laskentaa ihan siellä pellolla, hyödyntää niitä tuloksia sitten tuolla heidän tuotelaskennoissaan, eli kerää sieltä niin kuin tuottajilta sitä primääridataa, jotta sitten ne valmiiden pakkasmarjatuotteiden hiilijalanjäljet on sitten tosi hyvällä laskettuja. Ja siellä on sitten tosiaan, ei ole ollut ilmastoasiantuntijoita hommissa, vaan on sitten valittu tämmöinen digitaalinen työkalu jeesaamaan siinä laskennassa, jolloin sitten ei tarvitse olla elinkaariarvioinnin asiantuntija, että voi tehdä niitä laskentoja. Hyvä. No sitten tosiaan mä nopeasti laitoin tähän, voisi klikkailla nämä vaan tästä. Eli meillä on toimitusketjun päästölaskenta, tuotteen elinkaariarviointi ja yrityksen hiilijalanjälkilaskenta sitten tuolla työkalussa, softassa. Hyvä. Kiitos. Me oltiin nyt 4 minuuttia yliajalla, mutta mä täältä laitan nyt niin, että jos joku haluaa, niin halutessaan voi ihan ääneen myös kysyä. Katsotaan, muistanko mä, mistä se tapahtui tuosta.
noin, niin sitten saatte sieltä mikin päälle, jos haluatte. Täällä oli vielä viimeinen kysymys, että onko tämä kalvosetti saatavilla englanniksi, niin ei taida olla tätä kalvosettia, mutta meillä on muita, joten mä voin vaikka sulle toimittaa sitten jonkun. Meillä myös, jos yrityspäästölaskenta kiinnostaa, niin meillä on siitä olemassa oma webinaari, se löytyy tuolta YouTubesta, niin Biocoden tililtä, niin sillä nyt ainakin pääsee ehkä alkuun sitten, mutta ja kalvosetti löytyy sitten nettisivulta myös siihen, niin voidaan olla yhteyksissä sitten siitä. Ja meidän piti myös muistuttaa, että meillä on tulossa myös toinen webinaari. Se on, moneskos päivä se olikaan? 17. 17.5. Eli puhuttiin vähän jo tuosta Green Claimsista ja siitä, että minkälaista faktaa pitäisi olla, jos haluaa vastuullisuusasioista viestiä tai tuotteiden hiilijalanjäljistä, niin se on niin kuin faktapohjaisen vastuullisuusviestinnän webinaari. Ja se on yhdessä Susta Partnersin kanssa. Me järkätään niin. Mä laitoin tuohon chattiin siitä linkin, niin voi ilmoittautua. Se on myös ihan maksuton, niin siitä vaan. Täällä oli muuten vielä yksi kysymys tämmöinen, että miten otetaan laskennassa huomioon, jos tuottaa sähköä esim. Aurinkopaneeleilla? No jos puhutaan vaikkapa tuotekohtaisesta, siis yrityskohtaisesta laskennasta, niin sitten siellä se näkyy, se voidaan kirjata sinne ylös, sehän on niin kuin päästötöntä tuotantoa, ja sitten sen lisäksi, että se, on, niin kuin, se vähentää sitten tarvetta esimerkiksi verkkosähkölle. Eli se näkyy sitten siinä niin kuin tuloksessa, että se on niin kuin päästötöntä. Siitä kyllä kirjataan sinne yhteen Scope 3 kategoriaan polttoaineiden ja muiden, mikä se on, polttoaineaktiviteettien päästöt, niin sinne kirjataan kyllä, että kuinka paljon sitä sähköä on sillä tuotettu, koska tavallaan otetaan myös huomioon se aurinkopaneelien valmistus. Eli se tulee, siitä tulee pieni päästöosuus sinne, mutta se on hyvin, hyvin pieni. Ja samoin sitten tuotelaskennassa, jos puhutaan, niin sitten se, niin kun, jos se sähkö tuotetaan aurinkopaneeleilla, niin se näkyy vain niin päästöttömänä sitten, että siitä ei synny niitä päästöjä. Että näin se niin tulee huomioiduksi. Hyvä. Sitten täällä on vielä, että pystyykö yrityskohtaista laskentaa varten kerättyä dataa hyödyntämään tuotekohtaisessa laskennassa? Tosi hyvä pointti. Kyllä pystyy, koska yleensähän se on sitä samaa dataa tavallaan, mikä kiertää noissa laskennoissa, mutta sitä vaan tarkastellaan eri näkökulmista ja sitä kerätään vähän eri määrä. Mutta jos puhutaan nyt vaikka yrityksen koko niin kuin päästölaskennasta, niin siihen on kerätty jo se data, mitä käytetään myös sen tuotteen valmistukseen. Kyllä. Eli tavallaan just se, että kun sitä dataa kerran lähdetään keräämään johonkin isoon, vaikka just siihen niin kuin yrityksen päästölaskentaan, niin siitä on kyllä sit hyötyä, että siitä voi helposti sitten mennä myös sille tuotetasolle. Hyvä. Nyt meillä ei taida olla enempää kysymyksiä. Meillä oli muistaakseni ehkä meidän yhteystietoslaidi siellä, olisiko ollut viimeisenä, jos Eve laitat sen, niin jos teillä herää vielä jotain kysymyksiä, niin meidät tavoittaa näistä osoitteista. biocode.io-osoitteesta löytyy meidän koko porukan yhteystiedot. Itse asiassa Eveliinan yhteystiedot siellä ei suoraan tai tällä hetkellä olla, mutta... Niin totta. No tosta voi, ainakin sähköposti löytyy sieltä tällä hetkellä. Joo, kyllä se taitaa siellä jostakin olla. Mutta tuosta voi napata, ja jos tulee vielä jotain kysymyksiä, niin ihan matalalla kynnyksellä voi kyllä meille laittaa viestiä, että hei, tämä jäi vielä epäselväksi, tai jos on esimerkiksi jotain toiveita, että mistä haluaisi kuulla lisää, ehkä webinaarin tai jonkun muun sisällön muodossa, niin saapi kyllä laittaa viestiä sitten. Mutta mun puolesta ei muuta. Tämähän tuntuu jo ihan perjantailta, kun huomenna on vapaapäivä ja aurinko paistaa, niin me varmaan toivotellaan täältä kaikille hyvää tämmöistä feikkiviikonloppua nyt.
Joo, ja kiitos paljon, että osallistuitte. Joo, oli Toivottavasti tosi kiva ollaan nähdä, että oli yhteydessä sankoja juttuja. jatkossakin. Niinpä. Kiitos. Kiitos. Kiitos.